friend of mine up there. But yeah. No, koulussa opetettiin viittomakieltä sen verran, osas, tai viitotti omat nimet. Ja sen osaan edelleen. Okei, näytä ihmeessä. Yes. There is very little use of sign language. It's not very common. And well, deaf, listen, we both work in healthcare, so it's part of our jobs. No, työni kautta mä oon jossain tullut tukiviittomiin, mutta hyvin heikosti on hanskassa. Ja mulla on muutama huono työkaveri ollut. Mutta siinä aika suppeesti. En tiedä paljon. Minä en ole minä haluaisin opetella tätä joskus. Hyvä! Viittomakielen päivää. Yeah.